huomenta päivää. Morjes, morjes ja tervetuloa takaisin meidän kanavalle. Hanna ja Markus täällä Kreikan Thessalonikista. Ja ollaan menossa tässä itse asiassa juuri kauppaan Sklavenitisiin, joka on tämmönen paikallinen Prisma. Joo. Käytännössä se on tuolla noin 10 kilometrin päässä, niin joudutaan autolla ajamaan sinne, mutta ajateltiin nyt tässä ajankuluksi tälleen tiistaiaamun kunniaksi, että otetaan teidät mukaan ja käydään vähän näyttäis, että mitä valikoimaa siellä on ja paljonko mikäkin maksaa. Kyllä, vähän tämmönen arkisempi video vaihteeksi, ettei nyt mitään niin kuin hirveän suunniteltua, mutta... Ei, tehdään tämmönen hintataso Kreikassa tyyppinen video. Toki ero on, nämä on siis nimenomaan Thessalonikin hinnat, mitkä tässä näkyy, tietenkin, koska ollaan Thessalonikissa. Mutta Ateenassa niin näihin hintoihin saa sitten ehkä 2% lisätä. Jep, en osaa sanoa yhtään ruokakauppojen hinnoista Ateenassa. Niin. Käytiin siellä tasan tarkkaan Lidlissä silloin, kun oltiin, mutta... Käydään nyt tsekkaamassa, että minkälainen Sklavenitis on ja ei muuta kuin hypätään auton rattiin ja lähdetään menee. Sen verran on ahtaaksi onneksi jättänyt tän oviaukon tässä, että tänne joutuu vähän niinku kynyämään sisään. Kyllä se tästä. Ai saatana, täällä on kuuma. Tämmönen ohiajomatkalla, niin tässä on tämmönen täällä päällä, tuossa takana menee luontopolku, niin tässä on tämmönen ihan hyvän näköinen levike, mihin pystyy tulemaan ja katsoa vähän maisemia. Nyt on kyllä aika huono näkyvyys. On vähän tämmönen, ei nyt ehkä sumunen, mutta jotenkin kun on... Vähän overcastia, jos englantilaisittain sanottaisiin, mutta joo. Ei ole ihan kaikista semmoinen niin selkeä, on vähän liian kirkasta. Ei oikein erotu toi, niin kuin toi... tausta tuolla. Saatiin tuot vuorta ja noin, nyt ei ne ollenkaan. Plus, että on todella tyyni keli, mutta... Joo. Mut, eipä tässä. Tää oli vaan tämmönen välietappi. Ei muuta kuin kauppa. Kaupan pihaa tultiin. Hanne sanoi himassa, että vois mennä tekee videoa. Siellä ei varmaan ihan hirveästi porukkaa siellä kaupassa. Ei. Ei juu. Parkkipaikka ihan täynnä väkeä. No. Mä jotenkin ajattelin, että kaikki olisi tulevassa illalla, mutta... Joo. Näin mä täällä on jo. Juu. Toki täällä on ollut kaupat kiinni. Pari päivää. Niin, 3 päivää. Niin. Ei sinänsä mikään ihmekään, mutta... Täällä on muuten tosiaan sellainen hieno. Täällä ei tarvitse maksaa kolektia, että sä saat kärryä. Joo, ei. Heti kun tullaan kauppaan, niin tässä on siis tää myyvä ihan huonekaluja. Leluja. Sitten tuolla on tuolla taustalla, tuolla on, niin kuin näkyy kahvila ja... Huonekalu, ihan tämmösiä kivoja säilytyslaatikoita, jos kaipailisi, ja rahia. Ja siis nämä on yllättävän edullisia vielä, maksaa 30. Joo, tommonen iso laatikko, mikä tää nyt on ehkä 0,5 metriä leveä. Niin, 76 senttiä. Niin, 30 euroa ja tonne saa tavarat sisään, ihan siisti. Sitten on tosiaan on huonekalu ja tossa myyvää jotain työpöytää, vitriiniä näyttää olevan 70 TV-tasoa. Ja työpöytää lapsille alta 50. Ja mekin meinattiin itse asiassa ostaa täältä työpöytä, mutta ostettiinkin sit Jyskistä aiemmin, kun löytyi parempi tarjous. Mutta täällä on ihan hyvän näköisiä kaikki. Meillä on itse asiassa meidän sänky on ostettu täältä. Se on tosiaan tämmönen leveämpi malli, mutta me nyt ei olla sitä ostettu, mutta siis vuokranaja on. Lämmittimiä huoneita varten, koska tulee talvi. Nämä nyt on vähän kalliimpaa tämmöistä hienompaa astiastoa. Täällä on vaan vähän enemmän hinnoissaan, mutta silti tommonen 8 euroa on tommonen. Joo, tällaisia ihan kunnollisia ja täällä on oikeesti raskas. Niin, mä en tiedä onko tää per astia vai... Ei kun on toi jo... No noin on aika kalliita, euron. Toi lautanen 8 euroa, niin se oli vähän kalliimpi. Mut sit on just... On astia settejä. Saa ihan... Ei ne nyt sinänsä varmaan loppupeleissä yhtään ole sen halvempia kuin tai kalliimpia kuin Suomessakaan jossain Prismassa. Ei oo vaan tullut ikinä katsottua Prismasta astille. Joo, ei. En osaa oikein sanoa, mutta... On nääkin ihan yllättävän hyvälaatuisen tuntuisin, että ei oo mitään ihan pilipali. 2 euroa saa lautasen ja täällä on kahvila kautta leipomo. Vähän tämmönen vanhuksia näyttää tällä hetkellä aika pitkälti olevan, mutta että ei olla kyllä ikinä käytetty. Näyttää vaan ruoat ja kaikki kyllä ihan hyviltä, mutta on. Tietenkin, mitäs täällä löytyykö ihan perus telkkaria?
No ei löydy. Brändi on F at U. No on tosi älkeitäkin näköjään. Joo, F at U näyttää olevan. Näin, no on siellä TCL, mutta joo. Se saa ihan perustöllä. Joo, ei oo Sony eikä oo Samsung. Täällä on just aika pit... No on täällä niitäkin, mutta ei tässä kaupassa. Mutta täällä on just näitä tällaisia omia, mitkä on... Niinku meidänkin telkkarin brändi on joku United. Tuulilasin pyyhkijät vitosesta kymppiin. Varmaan ihan hyvää kamaa. Ja tällaiset hinta-asiat tuskin kiinnostaa ihan hirveästi ketään, joten siirrytäänpä ihan suoraan ruoka-osastolle, minkä takia me tänne tultiin. Kosmetiikka ja tämmönen täällä on siinä mielessä ehkä vähän halvempaa. Ehkä, ainakin osittain. Kun esimerkiksi tässä on, mä en tiedä kuinka laadukasta on, mutta tässä on niinku siis hiustenhoitoainetta, tällainen hilliton loota, niin tää on niinku 4 euroa, tää litran pumppupullo. Mä tosin en tiedä yhtään mitä toi on, todennäköisesti jotain skeidaa, mut perus jotain niinku samppua tai muuta. Kyllä tää niinku alle 3 eurolla ja ihan kuitenkin silleen brändeittäin. Hiusvärit on joku, mitä mä nyt sanoisin, 4-6 euroa. Aika lailla. Niin. Huomattavasti edullisempaa kuin Suomessa kuitenkin. Niin. Tai sit mä muistan hinnat todella väärin Suomessa. Mä muistelin, että hiusvärit on siellä. No jostain Tokmannilta saa halvemmalla, mutta yleisesti sanotaan, että ehkä joku 8-10 euroa, että jotkut perus enemmänkin. 12 euroa aika perus, kyllä se normaalisti taitaa saada halvemmalla. Joo, tästä kun katsoo, niin tarjouksessa 6 euroa on toi Garnierin. Kreikassahan tosiaan ei itse esimerkiksi punnita hedelmiä ja kasviksia ja näitä, vaan ne menee aina siis niin, että sä keräät täältä niinku tavaraa pussiin ja sit sä viet ne tolle tyypille ja toi tyyppi punnitsee ne ja lätkäsee niihin hinnat ja kaikki. Plus, että täällä pitää punnita myös sellaiset asiat, missä on viivakoodi. Esimerkiksi siis vaikka nyt kun Hanne otti esimerkiksi sieniä, nekin mahdollisesti pitää punnita. Osa niistä. Joo, osa. Ei kaikki, mutta osa joutuu. Et vaikka siinä olisi viivakoodikin, niin käy silti varmuuden vuoksi viemään ne tuolle tyypille. Ihan vaan sen takia, että kassalla ei tule sitten ongelma. Täällä on vaan nyt sen verran paljon porukkaa, niin ei tässä oikein viite niin kuin mennä ihan kuvailemassa joka ikistä asiaa, mutta annetaan tästä vähän osviittaa, mitä nyt näkyy. Perunoita, onko kilo? Ehkä. Joo, pottu kilo niin on euro 60. Sitten on kolme kurkkua on euro 74. Vessapaperi on 3,5 euroa, 8 rullaa. Nyt en ole ihan varma, että mikä näistä nyt on mikäkin, mutta täällä on siis käytännössä kesäkurpitsaa, munakoisoa ja sitten oli vielä paprikaa, niin ne oli nyt ton hintaisia per erä. Niin, se on noin 60 senttiä. Noin 60 senttiä per kappale. Joo. Ja sitten on tosiaan no salaatti. Mitähän, no tästä nyt näkee aika helposti, jos mä käyn katsoa, tuossa on parsakaali 2,5. Kukkakaali about saman verran. Peruslehtisalaatti näyttää olevan 2,73 kilo. Tässä nyt on vähän tällaista niin kuin osviittaa se, mitä tää nyt oikeesti kaupasta kehtaa kuvata, kun täällä on aika paljon jengiä ja työntekijät, jotka katsoo meitä niin kuin me oltais jotain helvetin karjaa, mut no. Eiköhän mennä juusto-osastolle, koska se on aikamoinen, varsinkin feta-puoli. Sen verran myös, että Kreikassa siis käytännössä leipä on näissä kaupoissa, niin se on ensinnäkin se on aika kallista ja toiseksi se on aika paskaa ja kolmanneksi se valikoima on tosi olematon. Siis tossa on koko leipäosasto tässä koko kaupassa. Ja täällä ei ihan hirveästi ole niin kuin mitään ihmeellisempää leipää. Et kaikki leivät nostetaan sit leipomoista. Yksi semmonen iso limppu maksaa euron. Voi olla, riippuen toki vähän leivästä, mutta osa voi olla vähän kalliimpiakin. Löytyykö vege-juustoa? Joo, jos tehdään pizzaa joku päivä, niin vegaanista juustoa. Mikäs merkki se on? Carpos. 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 Ja sitten on tosiaan ihan plantiisin juustoa. 2,10 euroa tommonen pikku bagi. Hanne nähtävästi otti vähän kalliimpaa 2,5, mutta joka tapauksessa. Juustoahan täällä on. Tässä on tosiaan, nämä kaikki on niinku normijuustoa ja sitten tuolla on samanlainen hylly täynnä fetaa. Fetoja on ehkä joku 50 erilaista täällä, tietenkin koska ollaan Kreikassa. Teidän päälle vähän juustoja. No tää on siitäkin vähän hintaa, ei hirveästi näy, kun mä suljen tänne. Eurolla 60 saa tämmösen vegaanisen koudapaketin. Ja siinä nyt ei montaa juustoa oo, mutta kuitenkin.
Vegejuustoa tosiaan on 1, 2, 3, 4, 5. Kyllähän näin nyt on varmaan joku. Täällä on vielä lisääkin ja BioLife löytyy. BioLife täällä on vähän kalliimpaa. Joo, 225 on BioLife. Tuommoinen 15 erilaista vegejuustoa löytyy ihan heittämällä tästä. Yeah. Normijuustoja on sitten joku 70 erilaista. Että kyllähän näitä löytyy. On ihan erillinen juustotiski. Niin, tosiaan sit se, että täällä oli ihan siis juustotiski vielä, mistä saa niinku ihan ostettua vaikka bulkkina kilotolkulla, että kyllähän näitä sit löytyy. Jengi on niin perkeleesti. Löytyykö feta? Löytyy feta. Kahtakin. Biofastia ja Plantaria. Kyllä. Ja tosiaan tässä on sit ihan perus fetahylly, että tosta se lähtee, missä tää lippispäinen kaveri on ja tohon se päättyy tuonne. Kyllähän täällä nyt fetaa löytyy. On vegefeta on ehkä joku 5-6 erilaista. Joo. Niitä ei ole ihan hirveä, mutta sit muuten niin fetaa on kyllä ihan jäätävät määrät. Pitäisikö munkin ottaa oma feta? Vai. Ja tosiaan Biofastin feta, se on reilu pari euroa. Itse asiassa näyttää olevan kaikki tommos 2-3 euroa, että ei silleen. Ja sit tosiaan normifeta, niin näitä myydään sit tällaisen niinku valmiina. Niin tossa on 8 euroa tommonen valtava laatikko. 800 grammanen ja toi on tommonen jäätelölaatikko. Mut sit tossa selän takaa, niin tossa on tosiaan tossa juustotiske, niin sieltä saa ostettua semmosia 2 kilon könttäjä. Et ihan varmasti riittää. Mä käyn kans nappaas feta tosta. Paras feta täällä omasta mielestä. No näitä on kyllä niin paljon, mä oon kokeillut ehkä 5. Toi on tosi hyvä, mutta mä kokeilen vaikka tota, kun se on tarjouksessa, niin 2,40. Sitten on lihatiski. Käydään nyt ehkä vähän pyörähtää siitä, kun ei nyt hirveästi oikein viiti kuvalla siinä silleen, että kattelee, kun sitten luulee, että mä oon ostamassakin niitä, mutta kun mä ostan lihaa, niin käydään vähän katsomassa. On tosiaan nuggetteja 9 eurolla, 8,5 tommonen ihan iso pihveä, nää on siis kilohinta. Makkaraa 7. Sitten on tosiaan tää ihan kunnon osasto, niin täällä on tämmösellä 12, 16. Onhan tää, siinä on sitä itse sitä hyvää ja ihan varmasti on laatulihaa, jos oikeesti lähtee ostamaan. Sitten on tosiaan leikkeleet ja nää, tässä on ihan leikattavaa makkaraa. Hirveen huonosti heijastaa toi valo, niin tosta, katsotaan tosta oli. Nää on vähän tämmöset maksamakkaratyyppiset, on niinku alle 3 eurolla. Tuolla on joku tarjouksessa 2,88 ja siinä on 2 noita. Eikä tähän ei siis tosiaan tarvitse mitään etukorttia. Sklaveni siis toimii ihan niin, että se hinta mikä tossa hyllys on, niin se on se hinta. Masutis on semmonen pieni kauppa, sinne tarvii oman kortin, mutta täällä ei tosiaan sellaista oo. Kinkku- ja kalkkunapaketit, niin parilla eurolla saa tommosen. En tiedä onko tää nyt sen laadukkaampaa kuin joku perus pirkka, mutta onhan siinä muutamassa laissa. Vegemakkaraa täällä ei tai olla yhtäkään. Ei ole nyt vastaa tai sitten ei oo vaan housana. Niin. Se voi olla, että niitä on, mutta me ei olla vaan nähty niitä. Ai vitsi, on muuten hyvän näköistä salami. Täskään heittääkin pizzan päälle tollon. En mä nyt tehdä vegepizza, niin en mä nyt kehtaa. Hummukset. Niitä sitten löytyykin. On. Juu, siellä on sipulia, pestoa. Ja toi guacamole se on hummus. Sitten on papaganoush. Onhan näitä. Näitä on erilaisia hummuksia, levitteitä. Mut se erityisen merkittävä asia, mikä kannattaa täällä huomioida. Jumalauta, Jokilaakson juusto, nachotako, jalapeno sekä cheddar juustodippi. Ja lukee muuten suomeksi. Tää oli todella outo löytö täältä. Maitohylly tosiaan, tuon näytetään tosta ohi menneen, kun joku myyjä tulee hätistelemään. Niin maito, litra. 156 näyttää olevan. Eri brändeistä liittyy. Eikö toi itse asiassa olekaan, onko se litra? On se litra, joo. Puolitoista litran on 2,20. Se on kakasta pizzoja löytyy muuten. 4,5 euroa. Joo. Ei löydy ihan samaa mitä Suomessa, mutta on tää nyt ristorantteja löytyy. Oliks tää vegaaniversio? No, sitä oli joku taisi. Tossa on vegetarian. Mutta tää on tosiaan, nää on vähän, osa on kalliimpaa, osa on halvempaa. Oli tosiaan, vegaanisena löytyy tämmönen Great Vegan Greek Style Pizza. Mut muuten
ihan semmoinen sivun huomautuksena. Mähän kerran ostin tämmöisen kesällä. Mä ajattelin, että siinä on semmoinen valmiiksi paistettu pohja. No ei ollut, kun se on vaan pelkkä taikina. Eli se on käytännössä raaka taikina pohja, mikä pitää paistaa. Mä voin sanoa, että siellä on nyt kesähelteissä se vähän suli ja se lennut loskiin. Joo, se ei ole semmoisen pahvin päällä tai mikä... Se ei ole valmiiksi paistettu pohja, vaan se on vaan taikina. Niin, se on ihan semmos löllöä, että se niinku taipuu. Sä voit pyörittää ton palloksi. Niin, se on vähän joo. Se kesällä niin se on aika huono ostaa täältä 40 asteen lämmössä, vie 10 kilsan päähän himaa ja lyödä uuniin, niin se on semmonen löntti sen jälkeen. Roski. Ja sä saa sitä paketista pihalla. Joo, ei, se meni roski. On tosiaan, täältä löytyy, jos Jirosi haluaa tehdä, niin löytyy possu Jiros 6 eurolla ja kana samaa hintaa. Tää on siis se itse vähän niinku lastuja, ne sit laitetaan sinne leivän sisään. Siihen ranskalaiset ja kastikkeet päälle, niin se on siinä. Ja sitten on tämmönen pikkunen Aasia-osasto, missä on myös ketsupit ja sinapit. Täällä on nuudelit ja jotain aasialaisia maustekastikkeita ja näitä tällaisia. Tapaskat näyttää olevan 4 eurolla tossa. Ja sit vegaaneille siinä mielessä, että täällä on aika usein, niin täällä on merkitty silleen erikseen. Tosta esimerkiksi löytyy. Jos se on vegaaninen, niin siinä on tommonen, hintalapun vieras on aika usein tommonen tarra. Ei aina, koska tossakin on esimerkiksi vegaaninen majoneesi, mutta siinä tarraa nyt ei ole. Mutta siis tosi usein, niin siinä on täällä just auttaa vähän sitä huomioimaan. Mutta onhan tässä kärrys nyt alkaa olla jonkun verran tavaraa, ei nyt hirveästi, mutta taas täältä vielä sobanuudelit mukaan. Tuossa on kuppinuudeli 1,60, mutta pussukka on 1,13 ja siitä vielä tommonen chilin maku mukaan. Taimaalainen olisi paremmin, mutta täällä ei näytä sitä olevan, niin mennään nyt se kanaan. Doink. Ja kahviosastolla. Kahvi Kreikassa. Aivan jäätävän kallista. Maksaa ihan helvetin. Et jos viitit, niin lähetäkö pari parkettia löffeä meille, niin maksetaan takas. Mut ei postikulut. Jep, niin justis. No maksetaan kyllä, mut joo. Täällä tosiaan, katsotaan, onks tää sitä... Tää on tosiaan... Minkä kokoinen paketti tää nyt onkaan? 200 grammaa. Maksaa 5 euroa. Ja tää ei oo mitään niinku ihmeellistä kahvia, et ihan perus. Perus. Kuulostaa ihan tämä Teme Hospital. Tuolla, Jaakobs. Tää on sitä niinku vähän paikallista juhlamokkaa. Joo, 500 grammanen, niin 8,70. Mä en osaa sanoa paljon Suomessa maksaa kahvi nykyään, mutta täytyy kyllä sanoa, että musta tuntuu, että täällä on kalliimpa. Kaakao paketti, tommonen aika hyvän kokoinen paketti, niin se on 4 euroa. Nesquikkiä löytyy myös, mutta sitähän me ei osteta, koska se on ihmiskauppaa ja riistoa ja muuta, mutta näytetään nyt silti, että maksaa noin 5. Sitten on tosiaan Lakta. Tää on kreikkalaisten vissiin suosituimpia suklaita, että mä en varmaan ole ikinä syönyt tota, mutta näin löytyy eri maussa. Kertaisi olla sitten ensimmäinen. No kertaisi on ensimmäinenkin. Otetaan nyt tosta pikku Lakta vaikka matkaeväksi tosta 60 senttiä. On muuten, tää on pakko sanoa, että me kuvataan tätä videoa Sonin ZV-1F:llä, mikä on tämmönen kompakti kamera, mikä on tehty vähän niinku logikäyttöön. Ihan helvetin huono kamera. Muut on ihan ok, mutta tää ääni on vähän näin ja näin. Mutta tää akku, tää on ihan, meillä on ihan Brenneri akku, niin tää kestää niinku 1,5 tuntia. Onneksi otin varaa kun muka. No ihan uskomattomasti. Loppuu kesken kauppareissa. No loppuu siis. No, loppuukin. Just tultiin muuten oliiviosasto hyllyllä. Näiden oliivien, ei kun oliiviosasto, kun mitä ne, oliiviöljyjä. Niin oliiviöljyn hinta tää on kuulemma tuplautunut viimeisen parin vuoden aikana, mutta tosta nyt saa silti 50 saa tommosen ihan jäätävän kokoisen 4 litran oliiviöljysammia. Muuten tommosella 10 luokkaa niin saa tommosen niinku, onks toi nyt litran vai mikähän toi. Mut on niissä hinnat noussut. Kuulemma tos kertoi se yksi nainen, että täällä on niinku pari vuotta sitten niin sai niinku puoleen hintaa. Niin ja sama oli ilmeisesti fetan kanssa. Joo. Fetan hinta on kanssa. Joo. Mikä on siinä vähän outoa, kun se on kuitenkin paikallista ja niin niinku kaikki käyttää sitä, niin outoa, että hinnat on vaan tuplautunut. Vähän sama kuin Suomessa maksaisi yhtäkkiä litra maitoa 3 euroa. Tälleen vinkki viitosena, että jos etsii tortilloja täällä, ne löytyy sitten näiden pullamössöleipien seasta. Mehän joskus metsästettiin näitä kissojen ja koirien kanssa täältä, että mistä täällä on tortilla, mutta myyjäkään ei osannut kertoa. Tässä on sellaiset kunnon pullamössöleipää. Tää on 1,30 € paketti. Niin tää on semmoista, niinku, tää maistuu ihan hirveelle ja sitä korkeintaan kannattaa käyttää ehkä vaan toastiin. Et jos tekee niinku jotain toasteja, niin sit se toimii, mutta muuten niin tuolla rahalla niin kannattaa mieluummin hakea leipomusleivä.
saat oikeasti aamulla paistetun ja niin. Todella paljon laadukkaan niin. Leivän. Joo. Toi on semmonen, että kun siihen tippa sylkee putoo tohon leivällä, niin se vaan niinku haittuu se leivä, kun se on ihan semmos höttö. Mitä nää on, jotain kokojyvä? Joo, tää on tämmönen leikattava, että tää ei oo ees viipaleena, mutta tää on leikattava tämmönen koko whole grain rye bread. On ihan sata varmaan, maistuu joululeivän. Ja lähtee roskiin koko paketti. Täällä on muuten jostain vii burgereita, tehdään ne hamppari. Hampparisämpyräit löytyy €8.80. Täytyy jossain vaiheessa tehdä vähän burgereita, mutta ei nyt. Mulla täytyy lähteä kaikki. Kaikki hakemaan sit taas, se tulee tosi kalliin. Ja on varmaan ihan sanomattakin selvää, että Kreikassa karamelliosasto on aika heikko. On täällä siis, kyllähän täällä niinku suklaata on, niin kuin tässä takana näkyy. Nestlen ja Tobleronen suklaata. Suklaata nyt on silleen jonkun verran, mutta esimerkiksi karkkeja, niin niitä ei juurikaan oo. Tuossa nyt on itse asiassa koko karkkiosasto. Et siinä on niinku viinikuma ja 15 erilaista, mutta ei mitään muuta. Maksaa tommoset euron per pussi. About. Mut muuta niin karkkeja ei juurikaan, mutta se nyt ei ole oikein Etelä-Euroopan juttu muutenkaan. Sipsei täällä kyllä sitten on. Ja paikallinen sipsimaku on sit oregano. Et oregano-sipsit on niinku, niitä on tosi paljon. Kun sit taas jossain Kroatiassa, niin siellä on esimerkiksi paprikasipsit, mutta täällä on niinku oregano. Sipseistä puheen ollen. Tässähän sitä löytyy. Joo, täällä sitä sitten on. Tossa on tosiaan nacho-osasto enemmänkin. Nää on kyllä ihan hyviä. Me ostettiin viimeksi näitä perussuolattuja, niin noi oli oikeasti aika hyviä. Mä ostin noita juustonmakuisia, niin nää on kyllä ihan jeesiä. Tää salsa on oikeasti tosi hyvä. Pitää nyt nappaa mukaan, että jostakin tortilloi vaikka tänään. Joo, 2,5 € on toi äskeinen salsa, minkä hän otti. Sitten on tosiaan just perus doritoja, niitä nyt saa ihan Suomestakin, mitä ihmeellistä. Pringlesit, ne on aika kalliita. 3,40 Pringlesburgit. Onko ne Suomessakin noin kalliita? Ei varmaan. Sitten on tosiaan paikallisia merkkejä, on tosiaan esimerkiksi, mä oletan ainakin, että tää on paikallinen Jumbo. Siinä on just noita oregano-sipsejä, mistä mainitsin. Siinä on lisää niitä ja tuolla on, että oregano näitä on. Ja sitten toinen paikallinen merkki on ilmeisesti tämä euron pussi. Mikä toi on, joku Zippers. Sitten on tosiaan Leissiä löytyy, siellä on KFC-makuu, Pizza Huttia ja vaikka mitä. Ja sitten tosiaan nämä on myös paikallisia. Nää. Oregano on nähtävästi nämäkin, niin hinta 1,33 tommonen iso pussi. Tää ettei löydy semmosia 3,5 gramman family packeja niinku Suomesta, että mikä on kyllä ihan hyväkin. On vähän pienempiä pusseja. Juustonaksut, täällä on amerikkalaiset tuonti, eli ihan skeidaa, ei oo kovin kummosia. Mutta. Sitten se herkkuosasto. Viiniosasto. Juu. Siinähän se on. Siinähän tässä on. Tuossa on vaikka punaviinit taitaa, onko nää punkkuja? Joo. Joo. Tommonen kyykkyviinit 5-8 €, paremmat viinit 13-20. Mutta tosiaan ihan, jos haluaa kyykistellä, niin tuot saa 4 €. Punkun. Lähtee sitten nämä paikalliset retsinat, jotka on sitten alle 2 € pullo. Joo. Halvimmilla. Ja on muuten ihan hyvä. Tollasia kun lähtee muutama tempo, niin kyllä siinä sukat työlii jaloissa. €80 on tommonen iso pullo. Niin. Joo. Ihan jees. Valkkaripullon saa 4 €. 4-5 €. Joo, varsinkin jos vähän kun kyyristää jalkoja, niin tällä 4 € saa varmaan tästä. Jos oikein, mennään nyt kattoo viiniosastokin vielä. 3,38 €. Joo, varmaan ihan hyvä. Sitten jos löytyy yhtään ylimääräistä, niin tosta ottaa tämmösen kunnon pötikän 6 €, niin sillä saa viikonlopun starttiin. Siitä vähän viinit tosiaan. 5 saatiin ihan hyvän viinin, ei tarvi ostaa niinku 15. Täällä muutenkin viiniä juodaan vähän niinku koko ajan. Vakio ruokajuoma. Joo, mä käyn vielä näyttäis paljon maksaa tosta. Tossa vähän kohtaile on tosta 2,5 ja Cordonit 17, Beef Eater about samaa tommosta ja tossa on ihan vodka 15 € ja Smirnoffi vodka 15 ja sitten on se itse herkku. Tosta 16,5 taita Finlandia ja ei muuta kuin isänmaan biisit soimaan ja sillä lähtee. Jack Daniels vähän alta 30, sen on aina aika kallis aina. Jamesoni 21, tai siis Jameson. Kalle tämmönen raaka viina näyttää olevan täällä. 61 €. Ja sekin on joku tommonen japanilainen viski. Johnny Walkerit, Red Labelit.
alta 20. Ihan jees. Ja sit on, onks täällä Uuso? Uusot löytyy joo, jos on toi. Joo, paikallinen. Goudia ja mikä täällä on, Sipuroa. Paikallinen, mikä tää Uuso niinku on? Se on paikallinen... Se on niinku anisviino. Haiskahtaa vähän salmarille, mutta... Joo. Se on, jos salmari haluaa, niin sitä nyt ei täällä löydy, niin joutuu sit Uuson ottaa, mutta voin kertoa, että siitä on kokemusta ja ne ei ole kovin hyviä. Se on semmoista kunnon tappeluviinaa, että kun Uuso tempasee pari lasia, niin sitä alkaa parisuhteet kariutumaan. Kyllä. Aina se päättyy siihen, että Markus nukkuu sohvalla. Ihan hyvä kama. Diseronno saa tämmöisen lahjapaketin 20 eurolla. Ja sitten tulee tämmöisen lasin. Joo, mikä järki siinä nyt on? Niin. No, mutta tästä tulee tämmöinen lahjapaketti. Mukaan se maksaa 19, mutta sitten jos haluat säästää, niin sä voit ostaa 18 eurolla, niin saat tämmöisiä lasitkin vielä. On muuten aika suht hyvän hinnan. Voi ehkä joutuu ostaa itse, kun lähtee täältä, niin joutuu ostaa ehkä tuliaisiksi jollekin tommos. Kommenteissa arvotaan, kelle se tulee. No ei kyllä arvota, ei koska ei saada. Se on ensinnäkin aika laitonta. Veeti 12V kommentoi ja voittaa tollasen, niin siinähän ollaankin ongelmissa. Joo. Voi olla, että tulee vanhemmilta sen jälkeen sanomista. Että joo, ja varmaan aika monet muutakin. Joo. Onks tää nyt tässä? Kai tää on tässä. Ei muuta kuin kassaa kohti. Ostoksia saatiin kärry täyteen ja todennäköisesti joku jäi. Marjojakin muuten löytyy, meitäs unohtuu. Tehdään puuron sekaan vähän marjoja, nämä maksaa 2,40 per pussi. Näitä ei oo ihan hirveen montaa vaihtoehtoa, että tässäpä ne on. Joo, ei siinä tajua muuta olla kuin fruit mixi ja mansikoit. Aika lailla. Aika pieni on tosen valikoima. Vegaaneille, niin tossa on vegaaninen pakastehylly. Eli siinä on siis löytyy plant-based ihan Beyond Burgeria. 4,60 löytyy, onko tää per kappale? On tässä varmaan 2,460, niin täällä on kaksi tollasta. Onks täs? On tässä vissiin kaksi joo. Tosi huonosta näkyy, mä katsoin onko tässä neljä. Ei kun joo, kaksi, tossa lukeekin tossa paljon. Niin kaksi pihviä 4,60 Beyond Burgerilta. Estiltä about sama hinta ja sitten se on joku tommonen unconventional tai varmaan joku mikä tää merkki? Juicy and tasty unconventional, tää on jenkkikama. Ja about tommosta 4 euroa, sitten no nyt se meni ihan huudella. Sitten löytyy tosiaan Garden Gourmet, näyttää olevan vähän kalliimpi. Tommonen soijaburgeri. Vegaaninen snitseli vitosella, nugetteja. Rouheita ja tosi pullia. Mm. Jotain vegaanista girosta ja pakastekasvikset täällä on aika kalliimman puoleisia. Toki nämä pussitkin on isoja, mutta niin kuin verrattuna Suomeen. Joo, hernepussi, joku 7 euroa kilon pussi. Joo, tai... kyllä niin kuin vaihtoehtoja löytyy, mutta niin kuin hinta on kohdillaan. Joo. Nämä on kyllä jo kalliita. Se on sushi pakasteena vitosella. Sitten täällä on tosiaan just näitä papujuttuja. Ja täällä on halpoja kasviksi, nämä on sitten halpoja. Se on niinku oikeasti joku. Joo, alta 3 euroa, niin sieltä saa tommosia. No tää on joku brokkoli mix, mutta näitä on niinku erilaisia. Mutta nämä on käytännössä vissiin kaikki vegaanit, mitä tässä koko pakastehyllys on. Ainakin valtaosa. Vegaanisia burgereita, nuggetteja, vegan for you. Kyllä näit niinku löytyy tosi paljon, mutta näitähän ei sit oo esimerkiksi Masutiksessa juurikaan. Tai jos on, niin kuin pienemmissä kaupoissa, niin niitä on tosi vähän. Sitten pitää tulla tämmöiseen isoon hypermarkettiin. Tänne ei tosiaan ihan kävellen tulla, tää on aika kaukana. Bussilla sit joutuu tulemaan. Loppusummaksi tuli 89,58 euroa. Pahoittelen. Hirveästä kunnossa oleva kynsiä. Ei nyt silleen niin kuin kallis, kun ajattelee, että kaksi pyrkkäsäkyllistä tavaraa. Tällainen. Tuommoinen puolen metrin kuitti, niin ei nyt silleen kyllä yhtään huono. Ei. Aika perussetti. Sitten voisi käydä tuossa vielä ostaa tuossa jotain kuivattuja hedelmiä ja muita. No käy katsoa maapähkinävoita. Tuossa on tosiaan leipomoja. Sitten on urheiluvaatekauppaa ja vaatekauppaa. Ja tässä on niin kuin vähän tällaista yhtään toista. Tää on tämmöinen kauppakeskuksen kaltainen. Vähän sama kuin johonkin. Siinä mielessä ehkä tuommoiseen niin Kouvolan veturityyppiseen tulisi, että siellä on vähän niin kuin kaiken näin. Mutta ravintoloita nyt ei juurikaan ole. On tuossa hampparipaikka Goodies, mikä on semmoinen paikallinen Hesburgeri. Mäkkäri oikeastaan, kun täällä ei ole mäkkäriä käytännössä ollenkaan. Tämä onkohan koko Tessalonikin vissiin kaksi McDonaldsia, yksikään niissä ei ole keskustassa. Mutta... Ostit minulle yllärin? Kyllä. Mikä hitto tää on? Joku Kinder Bueno? Kinder Bueno. Kinder Bueno levitä. Kyllä. Voit tuuttaa sitä sitten puuron sekaan.
mulle sitten pähkinävoito. Paljon maksaa? Nyt tässä 7 euroa. Yhteensä 7? Mä olin ihan varma, että tää on joku 8 euroa. Tää oli 3 euroa ja tää oli jotain vähän päästä. Niin. Kun ajattelee kuitenkin, että tää on tämmönen niinku erikoisliike, niin vois voinut kuvitella, että on vähän kalliimpaa. Okay. Tääkin oli vielä joku ihan siis kreikkalainen merkki täällä tehty. 100% pähkinää näytti olleen sisältö. Ja tää on 100% Tinderi. Ja tästä alkaakin sitten se paras seikkailu, kun joutuu lähteä takaisin tuonne keskustaan ja etsimään sen parkkipaikan, niin ei muuta kuin autolla. Sen yhden kerran, kun ajattelet, että nyt tulee siistiä kontenttia, että nyt pyöritään puolipäivää auton kanssa täällä etsimässä parkkipaikkaa, niin löytyy heti. Se oli semmonen kauppareissu. Nyt ei muuta kuin käppäillään himaa ja aletaan kahvinkeittoa ja ruoanlaittoa pikkuhiljaa. Ja näin. Kiitos kun katsoit. Kyllä, kiitos kun katsoit, olit mukana. Kerro kommenteissa, jäikö joku sanomatta. Todennäköisesti jäi. Mut että jos on jotain juttua, mitä spessusti haluat niin kun tietää, paljonko jotakin, jokin asia maksaa. Selvitellään. Niin selvitellään ja katsotaan. Ja muutenkin, kerro kommenteissa, mitä videosta tykkäsit. Ja kaiken lisäksi myös tykkää ja tilaa. Juuri näin. Ja me nähdään taas seuraavalla kerralla, mitä sitten ikinä tehdäänkään ja missä mennään. Mutta Thessalonikissa nyt todennäköisesti kuitenkin. Kyllä. Ei muuta kuin seuraavaan videoon ja seuraaviin tunnelmiin. Yes. Heippa. Hei. Thank you.